tästä tulee sitten niinku tää arkivideo, mikäli saatana, en edes muista monesko, toinen, kolmas, neljäs, en tiedä, mut kumminkin, ole kusella. Toiset on laittanut hauskoja kuvia, kun ne on pessyt tota, pessy vessanpönttiä ja vienyt roskia, niin mä olen nyt sit kusella. Joo. Tai olin. Hei, anteeksi. Tämmöset hauskat no mä mieluinen sanon koirasaari. Tämmöset koirasaari jalat tuli mukaan. Joo. No niin. Ja meillä on tälle kivasti vessapaperilattialla. Tällä kertaa. Noi, mutta tämmönen arkihaastevideo nyt tästä tuli. Muutkin tekemään näitä kivoja arkihaastevideoita. Pitäisikö vielä pierrasta tähän loppuun? Ei tullut pierua. Ei. Noi.